Täällä kotimassa seurataan vaaleja tarkasti ja erilaisia vaalivalvojaisia on käynnissä. Otamme nyt yhteyden kahteen niistä. Helsingissä toimittajana Nina Svan ja Tampereella Anna Sirén. Otetaan ensin asiaa Helsingistä. Me kuulemme, millaista on koulutusyhteistyö Suomen ja Yhdysvaltojen välillä. Hyvää huomenta Helsinkiin, Nina. Oikein hyvää huomenta, ja kuten varmaan kuvasta näkyy ja äänestä kuuluu, niin vilkas puheensorina täällä Helsingin keskustan vaalivalvojaisissa, jota pitää yhdessä Ulkopoliittinen instituutti, bisnesverkosto AmCham sekä Yhdysvaltain suurlähetystö. Ja puhutaan nyt siitä luvatusta koulutusyhteistyöstä. Fulbright Suomi-säätiö täytti 75 vuotta ja nyt tässä vieressä on toimitusjohtaja Terhi Mölsä. Kertoisitko, että mitä tämä Fulbright Suomi-säätiö oikeastaan tekee? Millaista se koulutusyhteistyö maiden välillä on? No, Fulbright Suomi-säätiön toimintahan perustuu Suomen ja Yhdysvaltain valtioiden väliseen sopimukseen, mutta tällä hetkellähän siinä on mukana laaja joukko yhteistyökumppaneita ja mahdollistajia sekä julkiselta että yksityiseltä sektorilta. Ja tavoitteena nimenomaan on edistää koulutusta ja tutkimusta ja siihen liittyvää yhteistyötä Suomen ja Yhdysvaltain välillä. Ja käytännössä se tapahtuu erilaisten stipendiohjelmien kautta. Eli tuemme suomalaisten opiskelua, tutkimusta, ammattiosaamisen kehittämistä stipendillä Yhdysvaltoihin ja sitten tuomme Yhdysvalloista Suomeen samassa tarkoituksessa amerikkalaisia ja vuosittain näitä on stipendiaatteja yli 100. Ja kaikilla heillä on oikeastaan sit laajempi tehtävä, että se ei ole vain henkilökohtaiseksi hyödyksi, vaan sitten se tuodaan suomalaisen yhteiskunnan hyväksi. Niin, kyseessä on sekä opiskelijoita, mutta myös tutkijoita ja opettajia ja niin edelleen. Niin minkä takia tämä yhteistyö Suomen ja Yhdysvaltojen välillä on niin tärkeää? No, tieteen ja koulutuksen ja osaamisen merkityshän on Suomelle ihan aivan kriittisen tärkeä ja mikään viisaus ei asu yhdessä maassa, joten sitä on Suomenkin lähdettävä hakemaan sitten muista maista kansainvälisesti ja siitä tässä on kyse. Sitten jos ajatellaan globaaleita haasteita, niin kansainvälinen yhteistyöhän on ihan äärettömän tärkeää, että mikään yksittäinen maa ei pysty niitä yksin ratkaisemaan ja kansainvälistä yhteistyöstä on silloin kysymys. Ja osaamisen ja tämmöisen tiedon ja taidon lisäksi nämä meidän stipendiaatit hakee näitä kausiltaan erityisesti verkostoja. Ja ne on pitkäaikaisia verkostoja ja niistä hyötyy sitten kaikki. No, kyseessä on kahden maan välinen yhteistyö, niin voiko tämä vaalitulos, menee se sitten suuntaan tai toiseen, niin vaikuttaa tämmöisen Fulbright Suomi-säätiön toimintaan tai tulevaisuuteen? No, meidän toimintahan vaikuttaa oikeastaan kaikki kehitys ja kaikki muutokset, mikä tapahtuu sitten, oli se sitten kampustasolla tai osavaltiotasolla tai liittovaltion tasolla ja ilman muuta myös vaalitulos. Mutta se, että millä tavalla se vaikuttaa ja nämä vaikutusketjut saattaa olla aika monimutkaisia, niin se jää nyt sitten nähtäväksi. Mutta siis kansainvälisen koulutuksen ja tutkimuksen merkitys ei kyllä vähene, että se jatkuu. Mutta USAssahan Fulbright-vaihdosta päättää USAn kongressi ja siellä on molemmilta puolueilta ollut presidenttivaihdoksesta huolimatta niin hyvin vakaasti tuki Fulbright-vaihdolle vuosien mittaan ja toivottavasti se jatkuu siellä. Näin toivotaan, ja siis niitä opiskelijoita, niitähän löytyy siis ainakin Tampereelta vai mitä, Ilkka?